Osa ammattitähtitieteilijöistä on pitänyt väitettä maahan laskeutuvasta avaruuspölystä jopa urbaanilegendana, mutta nyt norjalainen jazzmuusikko Jon Larsen on pystynyt todistamaan aineen olemassaolon. Larsen on harrastanut geologiaa jo lapsesta saakka, mutta sai uuden inspiraation 8 vuotta sitten havaittuaan kahvilan pöydällä kulmikkaan kiiltävän hiukkasen. Sen jälkeen hän on seulonut läpi satoja kiloja pölyä ja lopulta Lontoon Imperial Collegein tutkija Matthew Geng vahvisti, että Larsenin tuomasta näytteestä todella löytyi avaruuspölyhiukkanen. Avaruuspölyä arvioidaan satavan maahan jopa 10 tonnia päivittäin ja Larsenin uusi työpari Geng uskoo, että näitä mikrometeoriitteja tutkimalla voidaan saada paljon tietoa maailmankaikkeuden rakenteesta. Siis norjalainen jazzmuusikko pohtii avaruuspölyä, mutta meilläpä onkin täällä suomalainen gospelmuusikko, joka on erikoistunut hölynpölyyn. Kyllä mä sulle hölynpölypussit näytän kuule, Kari. Säkin oot arvokas hiukkanen matkalla taivaan isän imuriin. Norjan kollega on ollut kyllä siis jännän äärellä tässä. Kyllä mä ihailen. Siis 8 vuotta seulunut pölyä. 8 vuotta. Tämä ei ole eka muusikko, josta mä kuulen, että on imuroinut pölyä pöydän pinnalta. Eka, joka selittää, että se on tullut avaruudesta. Mutta kova jätkä. Siis mä tsekkasin, tämä on siis kova kitaristi ja siis sit vielä geologi. Mutta kuka meistä esimerkiksi toimisi samalla tavalla, että jos näkee niin kuin mielenkiintoisen hiukkasen pöydällä, niin alkaa pohtia, että minkälaisen reitin tämä on kulkenut, että se on tähän tullut. Ja tästä mä niin kuin annan kaikki mahdolliset pisteet, että kyllä on hieno uutinen. Niin onko sillä täytynyt olla se teoria etukäteen? Niin sinä kerrottiin, että hän on harrastanut geologiaa lapsesta saakka. Niin. Siis tavallaan, että voiko semmoinen tulla vai että onko ollut teoria ja sitten sen jälkeen hän on päättänyt etsiä sen todistusaineisto siihen vai onko se vain saanut sen idean? Se on taiteilija, niin se on ajatellut, että sillä hiukkasella on tarina. Mun mielestä se, mikä tuossa uutisessa on hienoa, on se, että eikö jazzmusiikki ole vähän niin kuin, että sä niin kuin annat vaan mennä. Se on niin kuin free musicia. Eikö tuossa niin jätkällä aika huikea tapa niin kuin hahmottaa maailmaa, että se todella on miettinyt sitä avaruuspölyasiaa, sitten se on siellä kahvilassa, se näkee hiukkasen ja se palaa siihen ajatukseensa ja sitten se loppujen lopuksi todistaa, että se on näin. Mun mielestä siinä on jotain aika kaunista ja jotain, mikä menee siihen hänen musiikkiin. Se on ihan totta. Joo, se oli myös valokuvannut niitä hiukkasia. Käyttänyt suunnattomasti aikaa. Mä haluaisin tavata tämän tyypin. Mulla tulee sellainen olo. Mun mielestä tämä alkuja on ihan niinku itse asiassa paradoksi. Mitä se nyt meni? Osa ammattitähtitieteilijöistä on pitänyt avaruuspölyä jopa urbaanin legendana, mutta nyt norjalainen jazzmuusikko on pystynyt todistamaan aineen olemassaolon. Tässä on niin monta asiaa väärin. Ensinnäkin ammattitähtitieteilijä. Norjalainen jazzmuusikko. Se ainoa juttu, mikä tuntuu edes vähän sopivan tuohon, on toi urbaani legenda. Tämä on ihan niin kuin, oikeasti. Musta kuulostaa elokuvalta. Tämä on niin kuin, öisin hän soitti jatsia, päivisin hän keräsi pölyä, avaruuspölyä. Antti Luusuaniemi on avaruuspölymies. Kari Ketonen on avaruuspölynimurikauppias. Niina Lahtinen on polyyppi. Pölyyppi. Totta kai vanhenevana naisnäyttelijänä. Mä siis ilman muuta kaikki roolit kuulostaa tässä iässä. Niin kuin, jes, on kiinnostunut. Semmonen asia tuli mieleen, että tää ei ole ainoa tämmönen muusikko, joka on löytänyt hienon tämmöisen yhdistelmän siis harrastuksen ja sen musan kanssa. Niin, oikeasti on olemassa semmoinen skandinaavinen jazz-bändi, jonka nimi on Jazz and Fly Fishing, jossa siis idea on lähtenyt. Sitten siinä on suomalainen Joona Toivanen perustajana, sitten siinä on norjalainen ja ruotsalainen muusikko. Ja ne rakastaa siis perhokalastusta. Ja ne on huomannut, että keikkareissuilla ajetaan koko ajan loistavien kalastusmestojen ohitse, mutta ei pysähdytä kalaa. Ja ne päätti perustaa bändin, jossa pysähdytään myös kalaan. Mä ihailen tätä, musta se on hyvä asenne. Siis norjalainen jazzmuusikko on tosiaan onnistunut todistamaan, että elämme keskellä avaruuspölyä. Onko tämä hyvä vai huono uutinen, Niina? No minusta avaruuspöly on ihan hyvä uutinen, mutta herra jumala, katupölyä ja siitepölyä. Ja tietysti tätä hölynpölyä, että niille pitäisi tehdä jotain, Andre.
Joo. Joo, kyllä. No niin. Joo. Hyvä vai huono uutinen? No onhan tämä hyvä uutinen. Sitten tietää myös, että tämä on oikeasti joku muusikko eikä tutkija, koska sillä on oikeasti tavallinen nimi. Se on niin kuin Jon Larsen tai Jon Larsen, mutta se on niin kuin, sä tiedät, että se on niin kuin tavallinen ihminen. Mä, se on, joo, hyvä uutinen, koska muutenhan näillä tutkijoilla on aina sellainen niin kuin Geng Shuang Wang Hanks. Onko sun määritelmä tavallisesta ihmisestä norjalainen jazzmuusikko, joka löytää avaruuspölyä ensimmäisen maailman? Ei, sen nimi. Ah! Jon Larsen. Okei. Okay. Ikke sant? Paula, hei, hyvä uutinen, mutta meidän oma J. Karjalainen on löytänyt avaruuden ikkunan. Eikä ajata meitä muita rauhaa, vaan hokee, hei mennään tsiigaa avaruuden ikkunaa. Vaikka mua ainakaan huvita yhtään lähteä. Mä sanoin Akku Raits. Tää on hieno uutinen ja hieno mies tää Larsen. Ja jos sä kuuntelet Larsen tätä jossain, niin soittele. Me teepaita pojat ollaan samalla linjalla, siis Akkurat ja Tsemppekot. Tää on tota... norjalainen jatsi avaruuspöly kiinnostelee kyllä. Hyvä. Suomalaisista 70% oli sitä mieltä, että tämä oli hyvä uutinen. No niin, hyvä Suomi. Hyvä. Ja me käymme nyt katselemassa mainoksia ja palaamme tänne avaruuspölyn tavoin, ennen kuin Niina ehtii pyöriä tuolissaan 10 kertaa. Aika alkaa nyt. Herra Jumala! Tässä onkin vaikea.